Oulussa käsityö voi tänä päivänä mielestäni oikein hyvin. Meillä on pitkät perinteet. Käsityön asema yhteiskunnassa on toki muuttunut tosi paljon, mutta tänä päivänä on varsinkin nyt koronavuosien jälkeen niin oikeasti ymmärretty, miten käsityö lisää meidän kaikkien hyvinvointia, miten tärkeä osa se on sitä, miten me ihmiset täällä ollaan ja miten me on eletty ja me halutaan ymmärtää sitä. Minkälaista se käsityö oli silloin vuosituhannen alussa? No ennenhän käsityötä täytyi tehdä. Tuskin siitä kukaan nyt välttämättä niin hirveästi nautti kuin ehkä tänä päivänä ajatellaan. Se oli välttämättömyys. Täytyy osata kasvattaa esipellavaa ja käsitellä se, että saatiin pellavaisia tekstiilejä ja vaatteita ja lampaat piti keritä ja osata kehrätä ja siitä kutoa kankaita ja neuloa neuleita. Että se oli hyvin erilaista kuin ennen. Aika kiireistä ja työlästä. No nyt kun katselee vanhoja kuvia, niin siellä näkyy, että siellä päreen valossa käsityötä tehtiin. Oliko käsitöitä siis miehille ja naisille? No toki joo. Se asia on muuttunut tosi paljon näihin päiviin tultaessa, että kyllä oli miesten käsityöt ja naisten käsityöt ihan erikseen. Miehillä enemmän kovat materiaalit, ehkä ulkona tehtävät käsityöt tai enemmän verstasolosuhteet vaativat käsityöt ja naisilla sitten sellaiset käsityöt, mitä pystyy hyvin tuvissa tekemään sisätiloissa. Missä vaiheessa tytöt oppivat sitten nämä niin sanotut käsityötaidot? No kyllähän se on opetettu ja opittu ihan pienestä pitäen ja se käsityö on ollut siellä arjessa ihan joka hetki läsnä. Että toki sitä on varmasti niin kuin siirretty sitä taitoa ihan opettamalla. On ollut meidänkin järjestössä, meidän yhdistyksessä oli näitä kiertäviä käsityökouluja, jossa sitten vähän vanhemmalla iällä, kun oli ihan lapsuusvuodet jo takana, niin opiskeltiin. Mutta kyllä iso merkitys on ollut sillä, miten taitoja on siirretty kodeissa. No minkälaiset ihmiset tänä päivänä tekee käsitöitä? Se on muuten hyvä kysymys. Se on niin enemmän ja enemmän minun mielestä siirtymässä niin ylellisyydeksi, jolloin se koskee ihan kaikkia ikäryhmiä ja kaikkia kansanryhmiä. Se nähdään tärkeänä osana omaa harrastustoimintaa, omaa itseilmaisua, hyvin rauhoittavana, rentoutuvana tekemisenä. Nyt kun selaa nettiä, niin ei voi välttyä siitä, että siellä on erilaisia käsityöryhmiä. Ja nyt tänä päivänä jopa 30-vuotiaat nimittävät itseään mummoiksi, mitkä kutovat. Pitääkö tämä paikkansa? Kyllä, varmasti. Ja siinä on hirveästi rakkautta siinä mummossa, joka se kutsutaan. Että se ei ole ollenkaan semmoinen alentava. Että se ajatellaan, että se on niin kuin, ollaan ylpeitä siitä, että osataan näitä taitoja. No miten pitäisikö näitä enemmän ylläpitää tämmöisiä taitoja? Onko nyt uusi avuttomuutta? No totta kai kysyt ihmiseltä, joka aivan varmasti on sitä mieltä, että ehdottomasti pitäisi enemmän näitä taitoja ylläpitää, harjoittaa ja huolehtia siitä, että meillä taidot säilyy. Sillä on merkitystä elinkeinoon. Se on tärkeä osa vaikka lisäelinkeinona aika monelle. Mutta hyvin tärkeässä osassa on myös se, miten me ollaan ihmisinä. Me ollaan kädellisiä olentoja ja meidän aivot on rakennettu siihen, että me käytetään meidän käsiä ja on harjaannuttu hyödyntämään silmän ja käden yhteistyötä. Ja se on iso osa sitä, miten me ajatellaan ja käsittää, verbikinhän siitä tulee. No miten voimakkaana käsityötaito elää Oulussa? No kyllä, varsinkin tässä meidän kasvukeskuksessa Oulussa niin oikeinkin näen, että vahvana ja meillä on yritystoimintaa siihen liittyen. Meillä on paljon harrasteryhmiä ja paljon tämmöisiä sitten ihan vapaaehtoisia ryhmiä, mitkä muodostuu itsekseenkin. Ja myös meillä riittää harrastajia meidän yhdistyksen toiminnassa. Etelä-Pohjanmaalta tulee kaikki jussipaidat. Mitä Kyllä. Oulusta tulee? No Oulussa jussipaidan vastaava versio on tämä tikkuröijy. Ja Suomessa onkin 3 tämmöistä perinneneuletta. Luotolainen tikkuri eli tikkuröijy. Sitten on tämä jussipaita ja sitten on korsneesin paita, joka on sitten tämmöinen koristeellisempi versio. Nyt viime talvena näkyy aika paljon näitä niin sanottuja hailuotolaisia villapaitoja ihmisillä. No se on just se. Tuleeko tämä nyt sitten sitä, että kun islantilaisia issikkavillapaitoja on, niin pitää tulla hailuotolaisiakin? Kyllä. Ja silloin koronavuosina ne islantilaiset villapaitat ja niiden tekeminen räjähti. Ja villat loppu Suomesta, mutta myös
Euroopasta tuotiin paljon lankaa meille, mutta kyllä ihmiset myös heräsivät siihen, että miksi me tuodaan rajojen ulkopuolelta lankaa, kun meillä on tosi laadukkaita lammasrotuja Suomessa ja me voidaan hyödyntää niitä villoja. Mitä tapahtumia teille on nyt tulossa lähiaikoina? No lähiaikoina meillä on esimerkiksi Taiteiden yö elokuussa tulossa, missä aina halutaan tämmöisiä matalan kynnyksen käsityötekniikoita, kokeilevia työpajoja järjestää. Mutta myös sitten taiteellisuutta hyödynnetään ja itseilmaisun mahdollisuuksia halutaan tarjota asiakkaille. Kulttuurivuoteen meillä on tulossa valtakunnallinen tapahtuma käsityökaala, joka on aina kiertää ja Oulussa me saatiin se vuodelle 2026. Pystytäänkö käsitöillä tekemään myös taidetta? Aivan ehdottomasti. Se on ihan itseilmaisun muoto siinä kuin kuvataide ja mikä tahansa muukin taiteen muoto. Esimerkiksi minkälaisia? No esimerkiksi vaikka meidän perinteestä tulevat ryijyt, niin tarvitsee tosi paljon itseilmaisua ensin, että pystyt suunnittelemaan ryijyjä ja sitten vielä taitoja, että pystyt sen toteuttamaan. Tuossa oli puhetta aikaisemmin siitä kolmiulotteisista käsitöistä. Mitä ne ovat? No tietenkin tekstiilitkin, mitkä on minulle lähellä sydäntä, niin niistäkin pystytään tekemään kolmiulotteisia veistoksia tai seinätekstiilejä. Mutta totta kai sitten vaikka puuveisto tulee mieleen, että sehän on myös ihan mahtava käsityölaji, puun veisto. Pystyykö Oulusta nousemaan Marimekkoa vastaava vuosi? Aina pystyy, totta kai. Haluan uskoa siihen. Eli Martat on yksi osa, mikä pitää käsityötä yllä ja te olette toinen sitten, vaan onko teillä yhteistyötä? Toki meillä on aina yhteistyötäkin. Joo. Martoilla on ylipäätään arjen hallinnan taidot ja sitten meillä on kapeammin tämä käsityö mukana siinä. Mutta siihenkin liittyy toki arjen hallinta ja vaatehuolto esimerkiksi. Ja paljon meillä on yhteisiä arvoja, kuten esimerkiksi vastuullisuus. Mikä on sinun visio, mikä on sinun toive käsityön saralla? No just se, että me saataisiin entistä enemmän mahdollistettua ihmisille niitä käsityön koulutuksen paikkoja, oppimisen paikkoja, mutta yhteisöllisyyden paikkoja myöskin, koska yhteisöllisyys on tosi tärkeä osa myös tällä alalla. Meillä on meidän yhdistyksessä intohimona ja aavistuksen huolena tämä käsityötaitojen edistäminen ja se luovan alan koulutuksia ajetaan alas aika paljon tällä hetkellä ja se tarkoittaa käsityötaidoille yleensä aika huonoa, joten tarvitaan sitten instansseja, jotka pystyy tätä käsityön koulutusta edistämään ja ylläpitämään, koska ihmiset selkeästi haluaa sitä harjoittaa ja pitää elämässä mukaan. Pystyykö käsityöllä tänä päivänä elättää itsensä? Kyllä pystyy. Kovasti töitä pitää tehdä niin kuin muillakin aloilla. Ja totta kai me ei voi elää siellä menneessä, että täytyy hyödyntää sitten nykyajan mahdollisuuksia myös tällä alalla. Sinulle myönnettiin tämmöinen tunnustus. Mikä tämä on? Joo, tämä on käsi- ja taideteollisuuden kultainen ansiomerkki. Minkälaista ansioista sen saa? No, tämän myöntöperusteena on valtakunnallinen ja paikallinen käsityöalan edistämistyö. Onko tämä oululaisuutta parhaimmillaan? No toivottavasti se nähdään myös oululaisuutena, että itse koen tosi tärkeäksi tämän omat juureni ja toki olen kauhean kiitollinen ja myös ylpeä tästä merkistä.